Ei sitä aina ole missä niin paljon. Kyllä toi Jyrki syy on hartille kattoon. Ei se ole korkeat malta. Sen auto on saatu henkiin. Eikö Lapola ole vielä se, että keskittää kokonaan? Joo. Committed, I've seen an old rally. Is that used up on phone number two? I was gonna say, yeah. Kuormaantiakin niitä paikallisrallissa, mistä se hiihtuura meni, mä otin siinä, mä se katsoin siinä Kivimäessä, niin ja moni pyörähti siihen notkoon, niin tuli niin ihan kivasti, mutta sitten yhtäkkiä oltikin saa niin 90 astetta jäädä näin. Onko se lupea?
ei tarvitse tehdä Fordia sulla enemmän kuin alkuun taas. Niin. Ei kun kyllä, itse joo. Gas. Lube was good for them. Sorry? Lube was good for them. Yes. Melkein ehkä olo ollut, niin seuraava.
saatu tästä sun rähmikoiraa mukaan tänne? No en mä nyt viittinyt se. Siis karannu. No ei se oli sitä kysynyt torstai-ilta. Uskon, että voit taistaa töitä vastaan. Hetki hiljaa. Ei. Ei mä sitä muuten kysyttävä ollutkaan. Niin, nyt tää mun suosikki siellä taas. Katso. Juu. Se on ihan positiivinen. Ne, ketä kovalla tiellä voi päästä tommoseen. On. Eikä, siis onhan se ihan ajomaan. Just se voisi parita sinua vastaan, mutta ei kuitenkaan, ei vielä. Ei, vielä on ja pulla niin avot. Koska se tiimit käynyt sinne isän juttu sinne? Ei mä oon nyt tehnyt. Se ei viime viikolla äsken suunnittelut. Robani niin Kaksi.
These are the first, they actually get an A, but they... Siellä kun olisi ollut kuvi, niin se olisi ollut siinä. Niin. Paljon
joo, lähde vaan. Seuraava. Joo, nyt Evansi välissä, sitten tuo Lappi. Sit sinun piti ottaa se video. Minne se lähti? Huomaa sieltä vähän pompauttaa. Joo. Mä aloitin eteen niin ihan suunta, että tuonne tai lähtisi sinne. Eikä mitään muuta. Just ei toinen suunta. Yeah.
13 sekuntia pois. Et sillä lailla. Onko se paljon vai vähän? Joo. Kyllä se 2.3.3.9.